liikkeellä. Ja tässä Tampereen Pyrinöllä on kova joukkue kyllä. Ennakkoon Patrik Järvinen siellä aloittajana, Jere Haapalainen. Sitten Jaakko Linnos ja ankkurina todella kova Antti Sainio. Ja näin sieltä tullaan. Näyttää, että Tampereen Pyrinnön värit siellä aika vahvasti tulee. Myös niin kuin kuivulee hyvin. Ja näin Pyrinnö tulee Patrik Järvinen 58. Irrotti on myös tuolla aivan kärkitaistelussa ja nyt takasuoralla mennään. Siellä pitkä Joonas Lapinkero puskee kärkeen, Alakiska Viri toisena ja Tampereen Pyrintö kolmantena. Näin Lapinkero johdattaa siellä joukkoa. 19-vuotiaiden näissä on kakkonen tällä matkalla pitkien näiden Suomen mestari Lapinkero tekee vahvaa osuutta tässä. J.K., Tampereen Pyrintö, Alavieskan Viri. Onko tässä kolme joukkuetta, jotka ratkovat tässä 19-vuotiaiden 4x400 mitallit? Joku verran on matkaa tuolle taustalle. Ja edelleen Jonas Tikkanen menee hyvin siellä kärjessä. 50 pintaan tänä vuonna juonut tuo 400 metriä. Nyt Tikkanen on vielä piikkipaikalla. Tampereen Pyrintö, Jaakko Linnus, 19-vuotiaiden Suomen mestari. Hieman lähestyy Etujokella. Ja näin mennään kovasti. Antti Sainio siis TSA-aikainen Suomen ennätysmies otti täällä sileälmattaa Suomen mestaruuden. Ja Aleksi Hirvonen päästään menemään siellä takasuorella. Tällä kerralla ei amerikkalaista jalkapalloa ole painalossa. Ja Hirvonen ei näin pitkiä matkoja varmasti siellä pelikentällä ole aikaisemmin juoksut, mutta nyt juostaan SM-mitallista. Ja kun yleisö täällä lyö käsiä yhteen ja kannustaa, niin saadaan vielä mielenkiintoinen loppu tähän. Sainio tulee sieltä kärjestä ja tuo Tampereen Pyrintö tässä Suomen mestaruuteen. Ja kova aika tulee Tampereen Pyrinnölle. Lavisko Viitilä on tämä hopeaa. Ja onko oikein tanssille? Näin sitten on Korsi tekee hieno juttu. Ja sitten Joensuun Kataja on viides. 3.19.15. Vain pari